missä lähti Laura Lepistö tuonne Vancouverin kisoihin. Taitoluistelija Laura Lepistö täydensi Tallinnan EM-kisojen hopeamitalilla Euroopan värisuoransa, mutta seuraava suuri koitos on jo käsillä. Vancouver odottaa, millaisin tavoitteen lähdet olympialaisiin? No kyllä mä haluan sillä tavalla henkilökohtaisin tavoitteen lähteä, että ihan suorituksia ajatellen niin haluan tehdä ne parhaimmat suoritukset, kauden parhaat suoritukset siellä, että kutossia mulla on paras MM-saavutus viime vuodelta, että siitä jos haluaa ylöspäin, niin kyllä pitää maksimisuorituksiin päästä, mutta olisi se hienoa siitä vielä saada sijoja ylöspäin. Lepistön valmistautumista uran ensimmäisiin olympialaisiin on värittänyt uusien luistinten sisäänajo. Edelliset kestivät nipin napin läpi EM-kisojen, sillä luistelija ei halunnut vaihtaa työvälineitään juuri olympiamatkan ratkaisseen kilpailun alla. No EM:n jälkeen itse asiassa heti jouduin vaihtamaan ne luistimet, niin muutaman päivän yritin mahdollisimman paljon niitä pehmitellä ja sen jälkeen sitten ihan sitä perusvalmistautumista, että näin kisakaudella niin ei mitään ihmeempiä ihmeitä tarvii enää tehdä, että kunto on ihan kohillaan ja sillä lailla, että ihan niitä ohjelmia sitten harkoissa. Kuinka paljon sinulla noita luistimia kuluu kauden mittaan? No nyt mulla on pari kautta mennyt tällä tavalla, että kaksi paria kaudessa, että se näyttäisi olevan semmoinen, miten sitten pitää mennä. Oliko tämä ajoitus näiden luistimien suhteen oikea ja tarkoin harkittu juuri tähän saumaan? No ei se ehkä ollut tällä kaudella ihan tarkoin harkittu, että alkoi vähän pehmenemään toisessa luistimessa. Se kanta korko sieltä, niin jouduin sitten vaihtamaan, mutta ei mitään. Onneksi se käy sillä tavalla kuitenkin aika helposti, että ei tässä mitään paniikkia. Teknisesti sekä lyhyt että vapaa-ohjelmat ovat hyvällä mallilla. Esimerkiksi kahden kolmoistulpin yhdistelmä onnistui Tallinnassa tyylikkäästi. Enemmän onkin kiinni siitä, miten henkinen kantti kestää tiukassa paikassa. Riittääkö nämä ohjelmat nykyisellään täydellisesti onnistuessaan mitaleille vai tarviiko jotain vaikeutta? No kyllä ne on mulla aika vaikeat ne ohjelmat, että kyllä mä näen, että täydellisesti onnistuessaan ne on todella kovat ohjelmat, mutta en mä nyt sillä tavalla halua mitään mitaleita miettiä sun muita, että helpompi ehkä itselleen, että miettii vaan niitä suorituksia. Olympialaisten kovimmiksi vastustajikseen Lepistö nimeää Etelä-Korean Juna Kimin ohella japanilaisia ja kanadalaisia luistelijoita. Altavastaajana kisaan lähteminen ei silti välttämättä vähennä paineita. Kyllä mä uskon, että jokaisella tämän tason urheilijalla paineita on, että eihän sitä voi kieltää, mutta se sitten, että miten kukin ne käsittelee ja miten ne omassa päässään vielä tekee isommiksi möröiksi, niin se on sitten eri asia. Että kyllä mä luulen, että kaikki on siellä ihan hyvällä olympiafiiliksellä mukana. Lepistö ehtii viettää kisamaisemissa 1,5 viikkoa ja totuttautua aikaeroon hyvin ennen tositoimia. Myös muiden lajien suomalaisedustajien suoritusten seuraamiselle liikenee jonkin verran aikaa. Kotikatsomoissa Vancouverin tapahtumien seuraaminen painottuu yöaikaan, mutta millaisen vinkin Laura tarjoaa aikaeron vaivaamille taitoluistelun ystäville? No toivottavasti se sitten vannoutuneimmille faneille ei ole niin ongelma, että kyllä mä uskon, että kun vaan fiiliksestä saa kiinni, niin kyllä niitä jaksaa katsella. Ja ainakin sinun kultamitalisuorituksesi voi laittaa kelloa herättämään juuri sitä ennen ja sen jälkeen voi painua takaisin pehkuihin. Joo, vaikka näin. Näin iloinen Laura Lepistö Salokankaan Pauli haastattelussa ja taitoluistelut alkavat ensi viikolla tuolla Vancouverissa. Mutta nyt Nelonen Sports Studio siirtyy hetkeksi raveihin ja annetaan puhe.